Moro moro, se on Timppa täältä. Katso jo haastekartan ihmeellistä maailmasta ja lähdetään sitten testailemaan tätä ihmeellistä parkkauria. Tai mikä lietää onkaan, ei voi tietää vielä tässä vaiheessa elämää. Pisteet on timantteja ja pistemäärä 20. Jos oot tosi hyvä, niin saat kaiken. Vaikeushaaste on rauhallinen. Lähdetäänpä tsekkaamaan. Ai Matias on tehnyt tän. Katsotaanpa. Tää sanoo vaan, että Game Mode 2, pidä hauskaa. No ei kai tässä muuta sitten, kun lähdetään suorittamaan. Piu! Yes. Otetaanpa boksi sieltä alta. Timantti, ensimmäinen timantti. Toivottavasti tässä on muuten keep inventory päällä, koska joo! Täällä on keep inventory nähtävästi päällä, mutta spawn pointti ei ole kunnossa. Mutta ollaan täällä ihan väärässä paikassa. Hei, meikäläinen sai munan. Älä ammu mua, jätkä! Hei, dude! Ai niin, piti olla muuten rauhallinen tää vaikeustasot ja kaikkee. Meikäläinen on ihan väärässä mestassa väärillä asetuksilla. Mutta ei hätää. Aivan kohta kuolema korjaa tämänkin herran tästä elämästä pois. No niin, nyt on kaikki asetukset oikein ja lähdetään suorittamaan vihdoin ja viimein tätä. Oi vitsi, mä olin niin varma, että mä putoon tosta alas, mutta eipä sentään. Joo, mutta sinnehän pitääkin mennä alas nyt sitten. Seuraavaksi bonkerdonkeri tohon noin ja... Vitsi, se oli niillä. Ei vitsi! Oh. Sponkerdonkeri vähän kusas, mutta eipä se haittaa. Ei nähtävästi haitannut mitään. Voi vitsi! Mitä vitsi tossa äsken tapahtui? En tiedä. Aika hullua settiä kyllä vetää täällä. 3 timanttia 20 haettu. Toivottavasti en ole missannut mitään, en kai ole missannut. Matkamme jatkuu tää eteenpäin. Ai siellä olikin vaan tommosia. Mä ajattelin, että tuolla on jotain ansoja, mutta ei olekaan. Tuossa on kyllä vaan lasia. Näin. Tähän meni aivan mahtavan helposti. Miten mä saan ton tuolta? No näinhän se lähtee. 8/20 meni aivan vallan mainiosti tää tällä kertaa. Ei mitään ongelmaa ole. Ja tosiaan, pari videota sitten tai muutama video sitten mä mainostelin paljon sitä Windows 10, että jees, Windows 10 on ihan pro mahtava juttu. Mut hei, mä voin kertoa, että se on ihan paska vielä toistaiseksi. Ja siitä hyvästä mä lähdin takaisin tänne Linuxin ihmeelliseen maailmaan. Nyt loppu sitten Windowsit kokonaan. Ja toivotaan, että mä pystyn tekemään videoita teille vielä täälläkin. Ja hetkinen, tosta on loppu muuten akku ihan kohtaa. Hetkinen. No niin, matkamme tää jatkukoon jälleen kerran. Future! On kyllä pitkä hyndä tää. Toivottavasti tää onnistuu. Ui! Come on! Se on niin lähellä, mutta silti niin kaukana. Onks tässä ylimääräisiä YK? Onks tässä 4 vai 5? Jos siinä on 5, niin se on mahdoton. Jos siinä on 4, niin se on mahdollinen! Ui! Jes, mä sain timantin. Mulla on 20 timanttia. Yes! Homma hoidossa, ykä, kaikki hyvin. Come on, sä pystyt siihen. Onkohan tässä oikeesti liikaa? Koi tää jätkä hyndää. Tämä jätkä ei osaa hypätä. 1, 2, 3 ja 4. Kyllä siinä 4 blokkia on jo samalla tasolla. Kaikki järjen mukaan tosta pitäisi pystyä hypätä, mutta... Ei vaan jaksa, ei jaksa pysty yrittää. What the fuck, man? Kyllä tosta pitäis pystyä. Onko ne tehnyt jotain muutoksia tähän Minecraftiin viime aikoina, ettei lasiblokin päältä pysty hyppää näin pitkälle? No en mä pääse. Ei voi ymmärtää, kyllä tosta pitäis. Varmasti pitäis pystyä. Oon mä nyt ennenkin vetänyt 4 blokin hyppyä. What the fuck? No en tiedä, jatketaan tästä nyt seuraavasta sitten, kun... Tässä on jotain pukaa. En tiedä, mikä puka tässä nyt oikein on. Mutta ei se kyllä tosta hyndänny. En tiedä, jotain outouksia siinä nyt oli. En tiedä, sydämenmuotoinen TNT-chydemi. Ja tää sanoo, että pääsit läpi. Yes. Ilmeisesti niitä dynamiitteja pitää käyttää, että täältä pääsee yläkertaan. Nyt on 10 palikkaa vaan. No katsotaan, mitä tästä tulee. No niin, pitäisikö ottaa screenshotti ensin tästä meidän... Oho, oli ihan väärin nappuloita. Tästä meidän vaikeasta, supervaikeasta kartasta. Näin nyt otettu Skrinder, Donderi. Sitten hypätään tuohon. Hei, mä voin pistää mitään palikata, kun mä oon
väärällä, mikähän nappula se nyt oikein on. Ja laitetaankin nollalle game mode tähän. Nyt, joo, nyt pystyy laittamaan, okei. Lähdetään tästä yläkerran puolelle ja sit posautella oikein kunnolla. Mä vitsi, yksi ylimääräinenkin vielä. Hieno setti. Sitten painetaan piu! Kaikki karkuun. Uhuhui! Nätti setti. Ja näihin kuvia tunnelmiin päätääkin tää aivan mahtavaa parkour-kartta. Ja moromoromaa kaikille siellä ruudun toisella puolella. Morjens, katsojien haastekartat jatkuvat ja tällä kertaa meillä on ihan chikke paljon täällä kamaa. Me ollaan G-mode ykkösellä ja kunnon meiningit päällä heti alkuun. Katsotaan vähän, että mitä me täällä tarvitaan. Mitä täällä on? Vitsi, täällä on joku Jeesus. Jeesus-pommi. What? Ei tarvita tollasia ollenkaan. Mikä vitsi boksi tuo muuten on? Wildemin inventori, okei. Okay. Se on varmaan tärkeä. Sitten nämä Jeesuksen pommit on varmaan tärkeitä juttuja. Katsotaan mitä muuta kivaa. Wildems he. En tiedä tarvitaanko sitä, mutta otetaan messi ihan varmuuden vuoksi. Eikä tässä niinku ihan turhaan näitä juttuja ole meikäläisellä päällä. Mä luulen, että tässä... Oi vitsi, timanttia! Timantit pitää pitää. Timantit on niin ihania. Ja muistakaa, että timantit on aina tyttöjen parhaita kavereita, jotka jos mokaatte joskus tosi pahasti tyttöjen kanssa, niin ostakaa niille timantteja. Ne on ihan sille alright, meikäläisen pää on kanssa täällä näin. Jatketaan matkaa tässä näin kohti loppua. Tortseja tarvitsee aina. Yksi glowstone oli siinä. Enchanted book. Ei tarvitse olla mitään, minne voi enchantaa, ei oo. Toi tekee nyt, oho. Pahoin juttu lähti käyntiin tuo noin. Näissä ei ole mitään. Onhan tässä tämmönen. Vouch wow. Mut mulla on kyllä tämmönen super yperi miekka jo, mikä ei tarvitse kyllä lisää enchanttia ollenkaan. No otetaan messi ja katsotaan, että mitä tästä oikein tulee. Tsekataan, että mitä täältä alhaalta löytyy. Kome here. Nedachku 123. Eli tässä on tää kaveri, joka on tehnyt tän kar... Oi vitsi, sori. Sori, kun meillä on väärä game mode. Pisti turpaan kaveria kypällä. Alright, eli näin. Ja tossa on meikäläinen IT-gamer player. Kome here. Favorite YouTubers, Sky the Kid. Kid RS. Tevdin. Wildem. En ole kyllä koskaan kuullut tästä jätkästä. Pitää varmaan tsekkailla vähän, että mikä kaveri oikein on. Sitten täällä päästään seuraavaan paikkaan. Ei saa huijata. Eli ei saa huijata, pelaa easillä, älä rikko blokkeja, ei modeja, pidä hauskaa, tilaa mun kanava. No hei, mä oon tilannut sun kanava jo 3 kertaa. Ja ei saa tehdä game mode 1, tee game mode 2, tee game rule keep inventory. No niin, nyt meillä on kaikki valmiina. Ei pystytä rikkomaan enää mitään täällä, jotenka lähdetään tonne yläkerran puolelle ihmettelemään, että mihin tämä meidän seikkailumme oikein vie. Täällä ulkonahan myy ollaan, että sanoo, että lähdepä sinne medikköön tsekkailemaan, että missä on semmoinen merkki. Tää on oikein hieno, mahtavan näköinen tönö, just tommonen tönö, mitä meikäläinenkin ehkä rakentelisi. Tuolla näyttäisi olevan ensimmäinen merkki, tuolla vähän lisää kyllä merkkejä, mutta mä uskoisin, että toi on se, minne ollaan menossa. No niin, täällähän myy ollaan, ja kolojahan tää on täynnä. Tossa yhdessä on tommonen merkki. Joku timanttipalikka, en tiedä miksi siinä on se, oho täällä on kanssa. Okei, siinä on joku pointti kaiketi. En tiedä, mennään tsekkaan. Oi, siellä on joku boksi. Boksista löytyy jäänyt Jussin porkkana tai jotain muuta, en nähnyt mitä siinä lukee. Näin päästiin seuraavaan paikkaan. Mitä vitsi tää sanoo? Ei saa kurkkia, minä vuonna Minecraft keksittiin YOLO tai LOL. No just näin. Spawn pointti tuli siitä. Katsotaan meidän jäänyt Jussin porkkanaan. Onko täällä jotain statseja? No aika hyvän näköinen porkkanahan tääkin on kyllä joo. Laitetaan se tohon, jos sillä pitää vaikka huitasta jotain turpaa jossain vaiheessa elämää. Mitä tää sanoo? 2010, 2008, 2009. Minecraft keksittiin 2009. Herra Notchi. Kyllä aivan oikein. Täällä ei olekaan nähtävästi mitään nappuloita. Minä vuonna Minecraftiin tuli beta-versio. 2011. Silloin mä aloitin pelaamaan Minecraftia, mutta silloin oli menossa jo beta 8, jotenka mä uskoisin, että se tuli aikaisemmin. 2010 tai 2020. Se on pakko olla 2010.
näin, ollaan jossain pimeydessä, ei näy mitään. Tämä oli ihan superpimeetä. Heitetään tähän yksi tortsi ja katsotaan, mitä täällä oikein on meneillään. Ei pysty laittamaan tortsi, voi vitsi, täällä tuli joku superörri, mörrikörri. Mene pois, mene pois, mene pois. Älä tapa minua. Niin joo, meillä on Game Mode 2, niin eihän me voida laittaa tonne mitään. Mä en oikeastaan näe mitään, koska meillä on tuo verho ylhäällä. Tuossa on mun vieressä, niin sieltä tulee suoraan nuppiin nyt vähän liikaa valoa. No niin, nyt meillä on tässä vähän valoa, että näkeekin jotain. Ja sielläkin näkee jotain. Joo, mitäs tässä, lukeeko tässä jotain? Tuossa on jotain niinku selkeä tämmönen juttu, mutta mikä juttu tässä on? Toi voisi olla vähän niinku tee, mutta mitä nämä muut sitten on, niin ei voi tietää. Mut joo, redstone jostain syystä, en tiedä tarvitaanko sitä mihinkään. Sitten on meikäläisen toinen pää. Mä johdan Vildyä jo 2-1. Näin. Ja sitten otetaan tästä vähän kamaa päälle ja mennään vähän pistää turpaanalle kavereille. No nyt meikäläinen muuten sai tämmösen uuden miekankin. En tiedä kumpaa sitten kannattaa käyttää. Käydä kokeilemassa, että kuinka super, hyper, yper miekka toi mahtaa olla toi, mikä mulla on ykkösenä tällä hetkellä. Käydään tsekkaa. Okei, tulkaa tänne. Mut vitsi nää lähtee. Nää lähtee vähän niin vauhdilla tästä näin. Ei näillä ole mitään toivoa, kun meikäläinen vetää tällä. Mut hei, kokeillaan tuolla ihan oikealla nyt sitten vielä. Antaa niitten spawnalla siellä rauhassa. Ja otetaan tää seuraava sitten. Piu! Suoraan nuppiin, suoraan nuppiin. Enemmän porukkaa, come on! Hae kaikki sun kaverit sieltä! Mä haluun leikkiä sun ja sun kavereiden kanssa! Tuo ne kaikki tänne messiin! Please! No niin, nyt meillä on 3 jätkää tässä. Halivat toisiansa siinä oikein söpöstä. Siinä on söpö. Oi kun ne halii tolle! Ei mä haluun halit sun kanssa, jee! Sä oot niin ihanaa! Yes, yes, yes! Kato nyt kun ne on, ne on niin söpöjä! Te ootte niin söpöjä kavereita kaikki. No niin, eiköhän lähdetä vetämään täällä tästä lävitte. Kuolkaa paskat. Missä täällä on joku juttu? Miten täältä pääsee pois? Hittu mä en näe. Tossa oli joku juttu. Oi, vitsi selkää hyökkäs törkeästi. Älä ruppe mulle, ruppe. Voi vitsi, mitä ihmettä tapahtuu? What? Okei, ja päästään ylös tästä menemään. Ja vielä lisää ylöspäin mennään. No niin, täältä alkaa sitten parkourit ilmeisesti. Alpakki hyppiä puissa merkille asti checkpointtiin heittää jonnekin paikkaa. Hei, täällä on jalo zombi muna. Mutta ei mun pitänyt kyllä siitä mitään hei sanoa, vaan tästä alasimesta. Eli täällä on alasin. Nyt mä voin pistää tähän mun uuteen mahtavaan miekkaan. Tän. Tätä ei varmaan tarvita missä mä ainakin luulisin näin. Ai sille olisi voinut laittaa nimenkin. Voi vitsi, mä unohdin kokonaan. Sitten katsotaan tänne ja donnea. Eihän tää oo mikään parkkaudet. Tää on vitsi niin easy peasy homma, ettei mitään. Ei ollut mitään ongelmaa. Tai sit mä oon vaan niin pro nykyään näissä parkkoureissa. Minecraftin jalosääntökirja löytyy sieltä. Sitäkin varmaan tarvitaan jossain vaiheessa elämää. Ja minne matka me tästä vie. Sponker donkeri saa heittää siihen ja... Voi ei, tää palaa kaikki. Hui vitsi! Älä kuolla! Jes, mä selvisin! Kerkeet sinne! Ei vitsi, kerenny! Hui vitsi, tää onkin paha. Hei, siellä onkin joku juttu tossa sivussa. Äkki ylös! Jai, täällä on joku vitsi parkouri. Hyppää kaveri. Kaikki aina sanoo, että jos hyppii paljon, niin sit toi ei pysy niin kauan toi tuli. Mä yritän täällä kauheasti pomppia. Come on, et tapa mua. Please, et tapa mua. Pulla. Come on, easyllä ja sit vitsi tommonen. Haist kukkanen kaveri, niin. Voi vitsi, hyppäisikö taas? Ei vitsi, kun meni yli. Voi. No nyt me ollaan täällä, meillä on vielä hyvin helaakin tossa noin jäljellä ja kaikki on ihan mahtavasti. Sitten vedetään tästä johonkin suuntaan. Ei vitsi, nyt loppuu! Siis mitä tää tuli on näin kauan mun päällä, niin mun perse palaa taas, voi ei hyvänen aika sentään loppuu! Come on, loppuu! Voi vitsi, mä olin niin paniikis. Olin kyllä niin paniikis tossa noin. No yritähän nyt pomppia sinne, hyvä jäät. No. Ai täällä on noita juttuja pään päällä, niin eihän tää mihinkään tästä jaksa hypätä. Noni, tää on ihan easy biisi oikeesti.
Hei, come on, mä sanon, että on ihan easy peasy. Jos mä sanon silleen, niin silloin sun pitäisi niinku tajuta, että hei, kyntää. Onko siinä pään päällä joku juttu vai mikä tässä nyt jumittaa? No niin, nyt me ollaan tässä. No niin, tietenkin siinä on joku tommonen juttu päällä. Eli tästä välistä hyppäli. No niin, hyvä, näin. Hei, meillä on Rotteflessi joku 5 miljoonaa. Tätä voi tässä näin mustaa. Noms, noms. Muistatte sitten, kun tulee zombi apoklypsy. Kaikki zombit yrittää syödä teitä, niin vedätte niitten lihaa vaan, niin no worries. Ei tarvitse hakea mitään tölkkisapuskaa mistään. No niin, täällähän me ollaan. Palkinto on timantti, jossa lukee Jumalan Timo. Etsipä palkintosi. Hehehehe, se on helppoa. Aivan helppoa. Täällä ei ole mitään. Ja tämän. Oho, täällä onkin paljon timantteja. Otetaan messiin nämä kaikki timantit täällä. Ja vaan sitä varten, että niitä voi ehkä käyttää joskus myöhemmässä elämäntilanteessa. Mut hei, mä voin kertoa teille, että joskus muinoin, kun mä en osannut tälleen vielä tehdä näissä haastekartoissa, että saa kaiken kerrallaan. Toi siis, kun klikkaa kaksi kertaa nopeasti sitä kamaa, niin sit tulee kaikki messiin. Niin meikäläinen etsi oikeasti yksitellen näistä. Katoin silleen, mäpä näytän tässä seuraavaksi. Katoin tälleen näin, että missä on se oikea, missä on se oikea. Kun nyt voi niinku tolleen vaan klink klink ja löytyy kaikki tosta noin. Ja easy peasy settiin. Hei, toi oli ihan eri värinenkin, kattokaa nyt. Kyllä selvästi huomaa, että toi on eri värinen. Ei olisi tarvinnut edes tehdä tuolla tavalla. Tämä on Jeesuksen Timo, hei. Ei tämä ollut se oikea. Eikö se pitänyt olla Jumalan Timo? Mun mielestä ainakin oli Jumalan Timo, mitä se kaveri sanoi, että pitää täältä etsiä. Mutta ei hätää. Vielä on bokseja jäljellä, vielä on jäljellä. Hei, ei täällä taida olla. Vittu. Mä oon nyt vähän kyllä pettynyt tähän toimintaan. Jos ei täältä löydy sitä oikeaa. Ei täältä löydy. Ei löytynyt. Juman diude, hei. Etsipä palkintosi. Palkinto on timantti, jossa lukee Jumalan Timo. Hei, mä sain joku Jeesuksen Timon. No olipa turha reissu tääkin kyllä joo. Huijasi mut tonne yläkertaan kaikki. Heitääks me tähän näin sponkerdonkki? No ei kyllä heitä. Oi vitsi, sun piti hyndetä, vitsi mun liikaa kamaa päällä, ei tää jaksa enää hyppi. Vitsi läski. Vitsi läski. Noniin, hyvä. Tohon loppu toi. Hypätään tänne ja mihasta tänne. Näin pitkälle, okei. Näin, ei ollut mikään ongelma tällä kertaa, kun meni vaan safety pohjassa eteenpäin. Näin tää homma hoidettiin. Ja mitäs tää sanoo täällä? Jeesus Timu tähän. Onks mulla Jeesus? Joo, onhan mulla Jeesus Timu. Just kävi hakees. Mitä tässä on? Jänä Jussin porkkana. Löytyy tuolta. Jees. Sitten meillä oli Jalasompin muna. Löytyy tuolta. Sitten varmaan laitetaan nämä sääntökirjat ja varmaan tämä Wildemin inventory. Jalosompin muna on tossa. Minecraftin jalosääntökirja löytyy tohon. Ja sitten meillä on vielä tämä Wildemin inventory. No aivan mahtavaa setti kyllä nyt oli. Sain kaiken. Olen tyytyväinen tähän pelisessioon. Toivottavasti tekin olette tyytyväisiä.